No niin, nyt meillä olisi tässä tämmöistä ahdinasennusta ja näitä onkin nyt aika hyvä kokoelma tässä nyt sitten. Joo, eli tässä meillä on tämmöisiä Vortecin hihnakäyttöisiä mekaanisia keskipakoahtimia, eli vähän niin kuin turbo, mutta sitä vaan vedetään mekaanisesti hihnan välityksellä eikä pakokaasuilla. Ja aiemmin meillä oli tääkin on Race-ahdin V1T, eli T-Trim-ahdin, jolla jo saa niinku ihan hyvin tehoa. Ja mutta tosiaan nyt meillä on sitten huomattavasti isompi ahdin, ja tää on tää YS7i, eli 9. Y7-9 ahdin. Ja tällä vanhalla sai semmoisen 20-25 PSI:tä painetta, ja tällä uudella nyt sitten pitäisi saada 30 PSI:tä, eli näin vähän niin kuin 22 kiloa tällainen kansanomaisesti. Joo, ja meillähän vaan sitten oli vähän ongelmia näissä hihnan kanssa, eli kun tätä vedettiin tämmöisellä 8-urasella hihnalla tätä ahdinta, niin se ei vaan niin kuin mitenkään sitten se hihnan pito riittänyt tähän vetämiseen. Ja nyt sitten niin siirryttiin semmoiseen idioottivarmaan systeemiin, eli tavallaan suora veto. Tässä on hihnapyörän paikallaan tämmöinen vetolevy, missä on tämmöiset 6 tämmöistä nystyrää. Niihin tulee tällaiset eristeholkit vielä väliin, mikä antaa sitten pientä värinän vaimennusta ja tällä. Ja ne laitetaan nyt sitten täällä, niin ne tulee tämmöisiin koloihin tuolla. Eli tässä on tää suoravetolaitteisto. Eli kampiakselin pää on tuolla hihnapyörä. Ja siinä on semmonen meille tilauksesta valmistettu hihnapyörä, mikä ATI:n tekemä damperi hihnapyörä, mistä veto menee tälle vaihteistolle. Eli tuolla on ainoastaan 2 hammasratasta, millä saadaan 2 yhteen välitys tälle ahtimelle. Ja siinä ei jäänyt hihnaa, eli se totisesti vetää kyllä väkisin sitten ja pyörittää vaikka maapalloa, jos tuohon eteen laittaa. No, tänne ei sitten tietenkään mahtunut enää sitä alkuperäistä moniurahihnaa tänne moottoriin. Ainoastaan laturille on oma yksinäinen hihna, mitään muuta siitä ei vedetä. Ja sitten jouduttiinkin laittamaan tämä ohjaustihostimen pumppu tänne erikseen. Ja täällä on sitten tämmöinen Kevlar hiilikuitu hammashihna, mikä vetää pumppua. Ja täällä on tämmöinen KRC:n ohjaustihostimen pumppu, mikä on just meitä varten ja tätä autoa varten valmistettu. Eli otettu huomioon, että moottori kiertää 8000 kierrosta. Ja että se veisi mahdollisimman vähän tehoa siinä, mutta tehostaa kumminkin sopivasti tätä. Ja sitten myös jarrutehostinta, kun tässä on toi hydraulinen jarrutehostin tällä samalla ohjaustehostimen hihnalla. Ja tosiaan tuo tehostus on sitten valittu meille sopivaksi. Eli tämä oli aikamoinen työmaa ja monen homman takana laittaa tämä tähän. Esimerkiksi jäähdytintä jouduttiin tältä kohtaa siirtää tämä melkein 30 senttiä eteenpäin. Samaten ilmastointijärjestelmät joutui sitten poistamaan tässä samassa yhteydessä. Sitten täällä on Vortec käyttää näitä vesivälijäähdytintä, vesi-ilmavälijäähdytintä, eli vesi jäähdyttää täällä erikseen olevaan konehuoneessa olevaa välijäähdytintä, nestevälijäähdytintä, minkä hyötysuhde on varsin hyvä ja se ei vie tuo keulalla tilaa, niin se on nyt tehty myöskin kokonaan uusiksi, eli siellä on ne 50% lisää tilavuutta verrattuna tuohon alkuperäiseen sitten. Tämä on tämmönen, eli tämä on tämä projekti 1000 hevosvoimaa nyt sitten, mikä tässä on tavoitteena. Täällä on Aeroflown AN-liittimiä ja LED-kustoja käytetty ihan
ihan joka paikassa. No, sittenhän meillä kävi siinä semmonen pieni onnettomuus, joka ei ollut meidän vika. Eli meillä tuli jo tämmönen ahdin tässä aikaisemmin, mutta siinä kävi sitten heti jo ekassa dynovedossa semmonen hassu juttu, että täältä meni laakeri. Täällä on keraamiset laakerit. Ja tämähän pyörii 65 000 kierrosta minuutissa, niin siinä se sitten vedossa meni niin kuin silmän räpäyksessä, se laakeri petti tuolta sisältä. Ja tuhosi tämän koko ahtimen. Ja reisinkin osissahan ei ole sitten takuuta, niin se oli siinä sitten. Ei muuta. Uusi Vortekilta tilaukseen ja nehän tyytyväisenä otti tilauksen vastaan ja myivät samaan hintaan kuin vanha ennenkin, niin uuden sitten tänne tilalle. Jos joku on ihmetellyt ja miettinyt, että mitähän tämmöisen ahtimen sisällä on, niin nyt se paljastetaan. Eli siellä on hammaspyöräpari, millä tämä välitys sitten rakennetaan. Eli tosta tulee sitten joko hihnapyörä tai niin kuin tässä meillä on tämä suoravetopyörä tässä näin, niin sillä saadaan se välitys sitten. Ja tämä impelleri, turbiinipyörä pyörii 65 000 kierrosta maksimissaan tässäkin vehkeessä, eli aika lailla. Ja nämä on keraamiset laakerit ja tosiaan toi turbiinipyörän laakeri tuolta oli pettänyt sitten. Sanoisin, että ihan selkeä valmistevika. Siihen ei oikein pysty tällä ulkopuolelta vaikuttamaan. Joo, nyt tässä on sitten asennettu tämä ahdinpakettiasennus valmiiksi ja on orientoitu tämä paineputken lähtö tästä niin oikeaan asentoon, kun sen voi laittaa ihan mihinkä asentoon vaan kiertää täällä. Ja sitten tässä on tämän suoravetosysteemin kiinnikkeet on nyt laitettu siihen liiman kanssa kiinni kaikki. Ja tosiaan tämä suoravetosysteemi, niin tämähän on Chris Alstons Chassis Worksin CDS, eli Compact Drive System. Se on kyllä hienoa työtä. Chassis Worksin työ on aina tosi hieno ja viimeisen päälle joka paikka suunniteltu. No, katsotaan kuinka meille nyt sitten käy ja toivottavasti kestäisi vähän pitempään kuin sen puoli tuntia kuin toi ensimmäinen. Tosiaan mehän on testattu tätä, että öljyt ja kaikki kiertää täällä. Meillä on nytkin vielä varmistustestaus, niin me startattiin ja pyöritettiin konetta ja ahtimen öljynsyöttö toimii täysin ja sitten me oltiin jo etukäteen varmistettu myöskin, että ahtimen paluuputkesta tulee, kun sitä käyttää, niin sieltä tulee reilusti öljyä, eli varmasti on öljy ollut kunnossa, rasvaus kunnossa tällä ahtimella.
Ja nyt sitten ahdin tosiaan lopullisella paikallansa. Asetelma näkyy hyvin, kun jäähdytin ei ole paikallansa. Erilaisia jäähdyttimiä on aika monta ja tässä me ollaan luotettu näihin Setrabin jäähdyttimiin vähän joka paikassa näissä öljyissä ja sitten tuossa välijäähdyttimen jäähdyttimissä. Eli nämä on nämä välijäähdyttimen vesijäähdyttimet. Täällä on sitten moottoriöljyn jäähdytin ja siinä on sitten tällainen lisäpuhallin sitten vielä, mikä on yllättävän tehokas. Ja tuosta löytyy sitten ohjaustehostimen jäähdytin vielä lisäksi. Tällaisessa kovaa kiertävässä rata-autossa niin ohjaustehostimen jäähdytys on kyllä aivan välttämätön. Ja tässä näkyy hyvin tämä taso, mikä tähän tehtiin, minkä päälle nämä jäähdyttimet on sitten kasattu. Kaikki nämä alkuperäiset puskuripalkit on poistettu, kun ei ne siellä enää mahdu olemaan. Täältä altapäin näkee nämä ahtimen järjestelyt paljon paremmin. Siinä näkyy tämä atin damperi, minkä kautta veto menee sitten suoraan akselilla tänne vaihteisto-osuuteen, missä on tosiaan ne 2 hammaspyörää ja tuolta sitten taas tonne ahtimelle toi suora veto tavallaan sitten. Täällä on sitten ilmaansuodatin täällä kuulumassa ja Vortecin Mondo bypass-venttiili. Jäähdytysjärjestelmän kanssa on ollut paljon ongelmia ja monenmoista viritelmää on tähänkin kokeiltu, mutta sitten lopulta
erikoishitsaus, jäähdytinhuolto Raatikainen hitsaili sitten meidän suunnitelmien mukaisen jäähdytysjärjestelmän tähän autoon. Nyt yksi mikä on aika vähän erikoisempi, niin vesipumppu on täällä kuskin etupyörän vieressä, tämmönen sähköinen vesipumppu. Alkuperäisellä paikalla on vaan blokattu levy, eli alkuperäistä vesipumppua ei voinut tässä käyttää, ja tähän siirryttiin käyttäen Davis Craigin sähköistä vesipumppua. Siinä on se hyöty ja erikoisuus, että tässä autossa ei tarvita ollenkaan termostaattia. Voidaan auton sisällä olevasta näytöstä säätää ihan mikä tahansa niin sanottu termostaatti, lämpötila tähän moottoriin, ja sitten se pieni kompuutteri ohjaa tämän vesipumpun pyörimistä ja jäähdytyspuhaltimia ja kaikkea. Se ei vie paljon tehoa ja tarvittaisiin pumppaa sitten varmasti, ja eikä kavitoitte niin kuin tämmöinen korkeasti kiertävän moottorin vesipumput, mekaaniset vesipumput helposti tekee. Tämä huohotusilma, kun se tulee paljon, niin se on sillä tavalla ongelmallista, että siellä huohotuksen mukanahan tulee öljysumua, ja nyt jos sitten ottaa vaikka 500-1000 hevosvoimaa, niin silloin sillä alkaa olla niin suuri vaikutus jo tuohon polttoaineseokseen ja nakutukseen ja kaikkeen, että sitä vaan ei saa tulla tuonne moottoriin sitten enää, eli ei saa huohotusjärjestelmä olla sellainen kuin se on alun perin saastemääräyksien puitteissa rakennettu. Ja tässäkin projektissa sitten mietittiin, että no mikähän olisi kaikkein paras huohotussäiliö, kun monet on aika pienitilavuuksisia tai pienivirtaavuuksisia, ja sitten kun sitä aikamme tutkittiin, niin havaittiin, että Petersonin pönttöjä käytetään kaikkein yleisimmin semmoisissa ihan oikeissa vakavissa kilpa-autoissa, ja tämmöiset varmaan olisi voinut itsekin teettää, mutta miksi teettää, kun näitä hyviä saa valmiinakin. Ja täällä on ihan hyvä rakenne ja AN12 lähdöt, ja mehän käytetään Aeroflovin liittimiä, niin ei tule sitten uniin. Ja niin kuin jo tuossa äsken mainittiinkin, niin tässäkin kun tämä kone kiertää 8000 ja se tulee tuolta 19 millin letkusta, niin sitten ihan täysillä, kun Dynossakin katsoo, niin sitä tulee todellakin tuon letkun täydeltä, niin semmoista öljysumua ei halua tonne häirittämään millään lailla seoksen muodostumista. Ei tarvi enää kuin keksiä paikka, ja täältä vielä yksi paikka jää vapaaksi tähänkin autoon, että siihen jää pieni kolo, että katsotaan kuinka se saadaan siihen sovitettua. Onneksi täällä tulee aika hyvä tämmönen kiinnityspanta, mikä kuuluu tähän settiin mukaan. No niin, ja nythän sitten niin, kun haluaa eteenpäin mennä ja teho ei ole koskaan liikaa, niin kaikki jarrut pitää poistaa, ja meillä oli tämmönen kaksireikäinen läppäkotelo tässä ennen, ja nyt kun vertaa tuohon uuteen, niin siihen tulee jo aikamoinen reikä sitten, ja niin kuin tuosta näkee tuosta pinnasta, niin nyt ei yhtään isompaa enää saa. Tää on just ton imuputken kokoinen. Eli Akkufabilta löytyi tämmönen hieno soikeeläppäinen läppäkotelo, ja meillähän on tämmönen erityinen imusarja nyt sitten tässä, mitä toi läppäkotelo täydentää. Eli alkuperäinen imusarja, niin nämä imuputket on tosi pitkät. Ne kiertää sillain, tekee isot mutkat ja ne on kauhean ahtaat. Mutta ne rajoittaa sitten isommille tehoille ja kierroksille, mutta tässä on nyt niin lyhkäiset imuputket kuin voi, ja se on vaan tommonen tupakkaaskin kokoinen
poikkileikkaukseltaan tuo imuputki, tommonen peltineen, ja se virtaa sitten kyllä ihan sitten helposti, niin vaikka 2000 hevosvoimaa ei ole enää ongelma. Eli tämä on MMR:n eli Modular Motorsportin tekemä imusarja. Joo, täällä auton sisällä kabiinissa on aika paljon mittareita, joilla on sitten kaikilla omat tarinansa kerrottavana. Ja nämä kaikki lisämittarithan on Speedhutin mittareita, eli nämä on tilauksesta siellä tehty. Ja tämä taulu ja viisarit on samanlaiset kuin nämä alkuperäisen mittariston pohjat ja fontit ja kaikki. Ja sitten on tosiaan aivan samanlainen tämä taulun fontti ja sitten on noin käärmeen kuvat vielä tuolla ja kaikkea. Sitten meillä on tämä moottorin jäähdytysverenkiertojärjestelmä, eli sähköinen vesipumppu, ja tässä on se näyttöyksikkö sitten, ja siitä pystytään sitten säätämään moottorin lämpötilaa ihan sitten kuinka vaan. Ja tuossa nyt nähdään, on säädetty 76 asteeseen toi termostaattilämpötila. Nyt kylmänä on 17 astetta ja override kertoo, että nyt pyöritetään tätä pumppua tässä tällä ohitte pyöritetään väkisiin, ja tässä pystyy sitten säätämään näitä puhaltimien pyörityksiä ja kaikkia jäähdytykseen liittyviä sitten koska tahansa. Ja sitten tosi kätevänä toimintona on, että siihen tosiaan saadaan semmonen jälkijäähdytys sitten, eli tämmönen override-toiminto sitten, että se tasaa moottorin lämpötilaa sitten sen jälkeenkin, kun moottori on sammutettu. Joo, tekniikasta mennään moottorista eteenpäin tänne vaihteistoon, ja vaihteistonahan täällä on Tremekin T56 Magnum, ja kytkimenä on sitten Ramin tuplakytkin ja QuickTimen räjähdyssuojattu kytkinkoppa. Dynotechin alumiinikardaani löytyy. Perä on Fordin 8.8 tuumainen, missä on tuo billettikoveri, ja Torsenin T2R lukko, mikä on ratakäyttöä vähän aggressiivisempi. Jousituksessa onkin sitten valittu ja päädytty käyttämään täysin Maximum Motorsportsin suunnittelemia systeemeitä, ja takana on tämä Torque Arm Suspension, missä tämä pitkä torque-armi eli vääntövarsi ottaa ton takajousituksen ja voimansiirron väännön vastaan, ja tällä saadaan todella hyvä mutkista ulostulonopeus. Eli toisin sanoen tällä pystyy tosi aikaisin laittaa jo kaasua ilman, että auton perä lähtee alta pois. Tukivarret on takana edelleen Maximum Motorsportin banaaninmalliset korkeussäädettävät. Että tässä ei nähty kovin paljon etua coiloven rakenteeseen, kun tuo jousen liikesuhdematka on kumminkin aika hyvä, ja iskarit on Maximum Motorsportsin ratakäyttöön uudelleen viritellyt Bilsteinit. Edessä on Maximum Motorsportin K-memberi, eli putki etupalkki. Sillä saadaan huomattava kevennys ja oleellisesti parempi tukevuus. Sitten toi moottoritila tuulettuu paljon paremmin, kun se on hyvin avoin. Sitten tässä on nämä alatukivarsien kiinnityspisteet on siirretty eteenpäin, plus sitten ylöspäin, että saadaan se geometria huomattavasti korjattua, ja siellä on vielä lisäreijäkin, jos
haluaa vielä muuttaa hommaa. Ja edelleenkin Maximum Motorsportin Bilsteinit, Maximum Motorsport coilovereilla. Siinä on jarrujen jäähdytysputket. Letkut on vielä tässä vaiheessa irti. Tätä on sitten vielä jälkeenpäin vielä tukevoitettu Maximumille, ei ole näitä tukia, millä se tuonne Subrain Connectoreisiin yhdistetään tämä näin. Ja täällähän on nämä aika hyvin tukevat Subrain Connectorit, eli runkojäykisteet, jotka menee tänne alas tai taakse asti, takapyöriin asti. Täyspitkät. Pakosarjoista voisi vielä sanoa, että ne on Cooksin rosterin pakosarjat ja ne on tätä autoa varten tehty. Monelta valmistajalta tiedusteltiin mahdollisuutta saada tällä isommalla putkella olevaa pakosarjaa, mutta mitkä riittäisi tämmöiselle 1000 hepa ja ylittetehoille, mutta oikein kellään ei ollut tarjota, mutta Cooksilla sitten lopulta oli tällaiset heittää. No niin käsittämätöntä, että ne mahtuu täällä oleen, kun melkein joka paikasta melkein ottaa kiinni, mutta mahtuu. 3 tuuman putkisto on tehty paloista. Tähän ei oikein valmista kunnollista putkistoa edes saakkaan. Ja vaimintimina on täällä Simonsin suoraan läpitte katteltavat pöntöt. Ulostulo on tuossa suoraan taka-akselin alla. Vanteet on tosi tärkeä yksityiskohta ja vanteethan oikeastaan vähän niin kuin tekee sitten sen auton. Tähän Cobraan on mietitty pitkään vanteita, että tässä on erilaisia vanteitakin ollut ja lopulta sitten valittiin se hinnat loppuen malli, eli Forgelainin taotut vanteet, jotka on kolmiosaset ja ne on tehty tilauksesta täysin tämän auton ja haluttujen mittojen mukaan, eli näitä ei saa suoraan niin sanotusti kaupasta, vaan aina tehdään tilauksesta. Ja nämä on tosiaan kunnolla taotut vanteet ja nämä kiinteyspultit on optioitu tänne sisäpuolelle. Eivät ole tuossa päällä sitten näkyvissä niin kuin teiniautoissa. Edessä on 9x18 ja takana on sitten vähän pahemmat, eli 11x18. Siellä 315 renkaat. Yleensä on käytetty Nitton renkaita, mutta ihan yhtä hyvät on nämä Toyo Proxiset myöskin sitten. Jarruina täällä on Wilwoodin systeemit ympäriinsä. Takana nelimäntäiset ja 13-tuumaiset kaksosaset levyt. Näiden jarrujen asentaminen vaati tuon ABS-järjestelmän poistamisen, mikä oli lainsäädännöllisesti melko hankala homma. Etujarrujen kanssa on ollut tässä vuosien mittaan tosi paljon ongelmia, kun teho on silloin aika paljon ollut käytössä, niin sitä vauhtia tuppaa saamaan niin mahdottomasti niihin jarrutuksiin. Ja eteen sitten on päädytty Wilwoodin 6-mäntäisiin jarruihin ja 14-tuumaisiin levyihin, kaksosasella levyillä, ja nämä on nämä Wilwoodin parhaat levyt. Jos lasketaan hiilikuitulevyt pois, niin näissähän ei tosiaan, kilpalevyissähän ei mitään reikiä sitten ole. Ainoastaan tuommoiset harvat urat, jotka niidenkin hyöty on aika pientä. Ja nämä etujarrusatulathan on sillä erikoiset, että nämä on tämmöiset kolmiosaiset männät täällä, eli siellä on eristekerros niiden mäntien välillä, ettei jarru paloista
lämpö johtuisi sitten tonne jarrun esteeseen ja ettei ne lähtisi kiehumaan. Tämä on ollut iso ongelma tässäkin, mutta sitten lopulta nämä Extreme Racingin jarrusatulat, niin nämä on nyt tähän sitten valikoitunut ja näissähän ei ole edes mitään pulverimaalausta, vaan nämä on tällä anodisoitu, että kun noissa ei kestä mikään maalit taho pysyä.